Minä olen Jussi Simola, minä olen stand-up-koomikko. Jussi, mikä sut aikanaan on vienyt komiikan pariin? Se on kysymys, mitä kysytään monesti, ja mä en oikein ikinä osannut antaa siihen kauhean yksilitteistä vastausta. Ehkä mä oon aina halunnut esiintyä ihan lapsesta asti, se tyypillinen niin kuin luokan pelle ja tämmönen, mutta sit mä oon aikoinaan, mikä on stand-upin pariin vienyt, niin mä oon ihan armasta Vorsan lehdestä nähnyt mainoksen, että Hämeenlinnan kaupungin teatterissa on stand-upia. Mä en oikein tiennyt, mitä se oli, mutta mä menin kattoon ja siellä mä katsoin, kun Suokka Riku oli Illan isäntänä ja Saariluoma Jaakko oli viimeisenä esiintyä. Mä mietin, toi nyt helppoa, mä rupean tuohon kansia. Sitä kautta sit aikoinaan tuli päädyttyä lavalle. Ei se ollut ihan niin helppoa, mutta Mutta teet sitä kuitenkin. Siitä edelleen. Ei tässä kohtaa, mä oon 17 vuotta tehnyt, niin mulla ei muuta vaihtoehtoa enää. Miten, kouluttauduitko sä jotenkin tekemään niitä juttuja? Missä sä opit tekemään juttuja? Stand-up on siinä mielessä helppo laji ja vaikea laji, että siihen ei voi oikein kouluttautua. Että se kouluttautuminen tapahtuu lavalla. Olen mä käynyt silloin, mitä mä ensimmäiselle keikalle päätynyt, niin on, mä kävin tämmönen Suomen Stand-up Club-niminen firma järjesti tämmöistä viikonloppukurssia. Tämä veti jo nyt edesmennyt Pekka Jalava, niin sitä kautta mä olin sen kurssin kävin ja sitä kautta sain sitten ensimmäisen keikan. Tämä oli armon vuonna 2004 heinäkuussa. Mä oon Honteroksessa Helsingissä tehnyt ekan keikan. Sitten puukattiin toiselle keikalle ja toistaiseksi on jatkunut se, että aina on ollut uusi keikka tiedossa, kun on edellisen tehnyt. Eli hyvin on mennyt. No kyllä sillä lailla, että ei ole tarvinnut päivätöissä käydä, mutta en mä sit muista tiedä. Miten sä keksit niitä juttuja? Andre Wikströmillä on hyvä vastaus tähän. Ne ostetaan pienestä saksalaisesta kaupasta. Ihan netistä tilataan. Ei, se on se vaikea homma. Se on oikeasti vaikeinta koko hommassa, että niin kun, vaikka pystyisi tekemään tosi pitkään, pystyy yleisöt vaihtuu ja jutut kehittyy, pystyisi tekemään, mutta niihin rupeaa itse kyllästyä. Ja yrittää sitä kautta koko ajan saada uusia juttuja, mutta mulla se prosessi toimii silleen, että mä yritän pistää kaikki ajatukset ylös, mikä mua itteeni naurattaa. Ja sitten mä järjestän klubeja Tampereella, missä on ihan uusien juttujen klubeja, niin sitten niiden raakileideoiden kanssa mennään yleisöitä ja sökötetään jotain. Ja joku toimii ja sitten koitetaan toisen kerran ja siitä ne pikkuhiljaa muodostuu. Eli pikkuhiljaa muokkaat niitä sitten? Joo, siis koko ajan, setti elää koko ajan ja totta kai mä sit tykkään nykyään tehdä myöskin aika paljon niin sanottua crowd work, on niin kuin tämmöinen hieno termi tällä. Jutella yleisön kanssa, improvisoida. Mulle paras keikka on semmoinen, missä niin kuin tapahtuu jotain, mitä tietää, että sitä ei voi toistaa seuraavana iltana. Se on niin kuin ainutkertaista ja hienoa ja kaikkia muita krolausia. Niin. Kovasti on niin kuin sillä, että toiset tykkää heklaajista ja toiset sitten taas niin kuin on sitä mieltä, että se on hyvä että tosiaan, että keikalla joku huutelee jotain tai muuta, mutta mitä sä oot niistä mieltä? No jos se on pahantahtoista ja juopunutta ja tällaista, niin yleensä sen saa hoitaa sitten portsari sen tilanteen. Mutta siis mukava, jos yleisö osallistuu, mutta semmoinen, että yleisö keskeyttää, niin se ei ole sitten välttämättä se mukava. Mutta kyllä nyt toistaiseksi on kaikkien kanssa pärjätty. Mites, sanoit tosiaan siitä, että tykkäät uudistua koko ajan uutta juttua. Sulla oli aikamoinen operaatio silloin, kun olit tuossa Naurun tasapainossa mukana. Siitä varmasti moni sut tunnistaakin. Niin millaista oli olla tekemässä sitä ohjelmaa? Otetaanko me kaikki arvet auki tässä? Se oli ainutkertaista ja mukavaa ja hullua ja tyhmää ja hauskaa. Siis olihan se niin kuin aika... Se on pelkästään konsepti, että joka kerta mennään uuteen paikkaan, mistä sä et tiedä yhtään etukäteen, sit sulla on viikon päätteeksi keikka siitä aiheesta. Se on tosi hauskaa ja silloin sitä matskua saa. Siitä niin kuin pystyy, sitä kehittyy, kun on tietyt raamit, mistä sitä löytää. Niin se on niin kuin, tyhjä paperihan on kaikkea, että nyt jotain hauskaa. Niin sehän on hirveän vaikeaa, koska niin mitä? Mutta sitten kun sulla on annettu raami, että tämän sisältä jotain, niin sitten niitä ideoita rupeaa tulemaan. Pakko on yleensä ihan hyvä motivaattori. Mut siis, se oli hauska kokemus, siitä on nyt 6 vai 7 vuotta aikaa, kun se kuvattiin. Niin en mä nyt toista kertaa, onneksi ei tarvi mennä, mutta on tosi TV, on ihanata. Eli 10 vuotta sä olit sitä ennen kerran tekemään sitä. Aika lailla tarkalleen 10 vuotta jo muistan, että olin tehnyt ennen kuin siinä olin messissä. Tammelasta sä oot lähtöisin, eikö niin? Kyllä. Ja nyt sitten tosiaan rantautunut nykyään viivissä Tampereella asut. Kyllä, Tampereen Tammelassa. No niin, Tammelasta siinä... ei pääse pois. En mä halua päästä pois, että sen verran pitää. No kyllä. Miltä se tuntuu lähteä maailmalle vetämään stand-upia, kun muut tekee niin sanottua normaalia päivätyötä? Onko sä kohdannut usein sellaista, että jotenkin aliarvioidaan sun työtä? En mä siis semmoista aliarviointia en ole kohdannut. Tietysti hyvän tahtoista aliailua ja tämmöistä, mutta se antaa tulla vaan. Eikä se on ihan ok, mutta siis
enemmän, mitä aikaisemmin, niin kuin silloin sanotaan 10 vuotta ja sitäkin aikaisemmin, niin kohtaa sitä, että ihmiset ei oikein vielä tiennyt, mitä mä teen. Et tuli paljon semmoisia, että teit keikkoja, niin siellä oli hirveän paljon ihmisiä, jotka olivat koskaan nähnyt aikaisemmin stand-upia livenä. Mikä on sinällään hauskaa, että niitä on tänä päivänäkin vielä yleisössä. On, aina löytyy ihmisiä, jotka eivät koskaan aikaisemmin käynyt livenä katsoa stand-upia. Että kyllä se niin kuin, mutta on se nyt jo rantautunut niin, että ihmiset tietää, että mitä tämä on ja on paljon tunnettuja koomikoita ja tietää vakiintuneita klubeja, mitä on ja tämmöisiä. Miten, onko sulla joku tietty keikka jäänyt mieleen, että mikä on ollut semmoinen sulle iso juttu? Varmaan ehkä iso juttu on sillä lailla ihan tällainen kotiinpäinkin, niin ensimmäinen solo show, olisiko siitä se reilu, se oli Vuosinaurun tasapainon jälkeen. Niin Vorsan teatterissa, ihan Vorsa itsenäiseksi niminen yhden miehen solo show, mikä oli ensimmäinen, minkä mä oon koskaan tehnyt sellaisen niin kuin koko illan yhden miehen, niin se on ehkä ollut semmoinen niin kuin iso virstanpylväs, että semmoinen tuli tehtyä ja se oli aika makea tehdä siinä vielä Vorsassa. Lähditkö silloin sitten, sä lähdit sen kanssa maailmalle, eikö niin? Mä tein jonkun verran tein sitten muuallakin sitä samaa showta. Se muuttui sitten vaan nimeksi Jussi Simola stand-up show, kun ei niin kuin Vorsassa itsenäiseksi, niin ei sitä tarvitse kaikille kertoa. Se riittää, että me ei tiedetä, että meidän pitää olla itsenäisiä tähän. Miten, jos ajatellaan sitä soolo-showta versus sitten näitä niin kuin peruskeikkoja, missä teillä on yleensä useampi tyyppi samalla keikalla, niin mikä siinä on niin kuin erona? Kai se on se iso vastuu enemmän, että ne tulee katsoa nimenomaan juuri sinua ja sitten vielä tolleen, kun teki tuon Vorsa-keikan, kun tekee kaiken itse periaatteessa, että markkinoinnin ja sitten NS-lavastuksen, tai siis kaiken niin kuin miettii itse, että siinä ei ollut niin kuin yksin kaikkea. Onhan se, siis se ehkä se isoin ero, ja tietysti, että sitten on aikaa lavalla olla tunti tai ylikin, ne kesti varmaan, ne oli reilu 30-40 minuuttia per puolisko, eli siis yli tunnin kuitenkin kesti. Et onhan se ihan erilaista, kun normaali keikka kestää, se on 20-30 minsaa suurin piirtein, niin on se ihan eri peli. Mitä sä sanoisit ihmiselle, joka haluaisi lähteä kokeilemaan stand-up-komiikkaa? Älä tee sitä. Ei oikeasti. Se vaatii semmoisen, siis kokeilla kannattaa, mutta jos haluaa tehdä stand-upia, niin se vaatii semmoisen pakkomielteen, että sitä todella haluaa tehdä, koska se, muuten se on hirveän raskasta. Koska varsinkin silloin alkuun niin niitä huonoja keikkoja tulee ja ne tuntuu tosi pahalta. Tulee niitä vieläkin ja ne tuntuu edelleen pahalta. Mutta semmoinen, jos on tosissaan halu, niin kyllä sinne lavalle sit löytää tavalla tai toisella. Mulla oli se aikoinaan ja sinne löysin. En mä ollut mitenkään päättänyt, että nyt musta tulee joku esiintyjä. Mä olin vaan päättänyt, että mä haluan tehdä stand-upia. Mulla olisi hajuakaan, missä sitä tehdään, mutta kyllä sinne sitten löytyy. Oliko sulla niin kuin alun perin semmoinen ajatus, että sä menet vaan tekemään sitä NS-harrastuksena, vai oliko sulla heti semmoinen, että kyllä minä tästä ammatin teen? Eka keikka oli sillä ajatuksella, että nyt mä menen kokeilemaan. Ja sen takia se olikin, se jännitti tosi paljon, mutta mä menin vaan kokeilemaan, mulla ei ollut paineita. Mutta sitten kun mulla oli toinen keikka, niin mulla oli jo paineita, että koska mä olin saanut ekalla keikalla muutamat ihmiset nauramaan ja muutama juttu oli toiminut, että miten tämä tehdään uudestaan. Että se kakkoskeikka oli oikeastaan pahempi, koska sitten jo vähän niin kuin harrasti stand-upia. Että se ei ollut enää, mentiin vaan kokeilemaan. Mutta joo, sillä lailla. Kyllä. Mä haluaisin tähän loppuun tehdä sulle vielä tällaisen perinteisen jutun. Noniin. Eli sanon sulle sanoja ja vastaa ensimmäinen asia, mikä sulle tulee mieleen. Mahtavaa. Frisbeegolf. Isäni. Tampere. Jutikka. Silmät. Huonontuneet. Kukka. Kanerva. Mikrofoni. Sennheiser. Verho. Parempi laittaa eti. Punainen. Valkoinen. Forssa. Loimijoki. Kiitos. Ole hyvä. Ja oikein hyvää jatkoa stand-up-uralla. Kiitos paljon.